Kasper Terho, HJK sai revanssin Interistä vieraskentällä. Millainen matsi oli? No oli vaikea matsi, että kenttä ei ollut mikään ihan priima, mutta mun mielestä hyvä voitto ja 3 pistettä täältä Turusta. Joo, painoit ihan hirveän määrän duunia ja kenttä näytti pehmeältä. Miten jaksoit? Kyllä mä jaksoin hyvin, että tuossa pre-seasonilla ollaan vantu hommiin, niin se on auttanut hyvin, että kyllä jaksoin hyvin. Sä oot painanut aika tykki alkukauden. Sua tituleerattu vähän niin kuin HJK:n nuoreksi taraksi tässä alkukauden osalta. Mikä salaisuus? Ei, se on vaan kova duuni, ei mitään erityistä. Ei mitään. Joo, millä fiiliksellä nyt jatkoo? Ilves-matsi sunnuntai edes. No se on ihan hyvillä fiiliksillä, että kun tuli 3 pistettä tästä näin, niin ollaan joukkojen kanssa tyytyväisiä siihen niin, ja halutaan totta kai parantaa omaa peliä ja lähdetään hakemaan sitten kotiyleisön edes hyvä voitto kanssa sitten sunnuntaina. Onko jotain tavoitteet vielä loppukaudelle? Mä oon vähän kuullut huhu, että voisi olla hyvillä maalimäärillä uudet kengät tulossa. Joo, toi Perpa heitti hyvän diilin, että vielä 6 maalia, niin sen jälkeen saa mitkä tahansa kengät, niin niitä lähdetään tavoittelemaan. Niitä kohti, kiitos Kas. Kiitos paljon.